nyt. Nyt älä mukaan. Tänään taas tätä samaa glitsiä, oi juma. Joku kelkaalle, että tää on ihan legit, jos teillä vaan löytyisi kaikki. Sushi 1K. Vain tuo. Et kattokaa nyt. Mikä tuo petäpallomaiva hankkiva on? Kattokaa, nyt tulee myös lisää. Tässä on ihan sikkinen näitä glitsejä. Siinä tulee toinenkin liitti, mitä meidän ei ole kiva näyttää. Joo. Ainakin me näytettiin toinenkin liitti. Lanulle. Omistettu kaikille hyville meidän katsojille. Ja kaikki tuomeet, ketkä näkee tämän. Voitteko laittaa ilmoituten laulun, että... Laittakaa kello päälle. Laittakaa kommenttia, tilkkaa kanavaa. Lanulle tämä. Ei tilkkaa kanavaa, laittakaa kommenttia ja tilkkaa kanavaa. Kun te olette siellä alhaalla, niin tehkää ne kaikki. Ei ole niin hankalaa. Ei olekaan. Ei se ole hankalaa. Niin se on helppoa, sun kestää 2 sekkaa tilata se kanava. Ei sulle ei edes mene, kun on 2 sekkaa. No ei. Ja voitte myöt. Voitte laittaa ilmoituten Lanulle tästä. Joo, älkää tehkää sitä, please. Niin. Joo, vain tästä videosta, ei kiitos muista. Sitten se ei alusta. Me julkaistiin mitä äsken. Vain tästä videosta. Kattokaa, me dominoidaan. Kattokaa. Siinä on punainen ympyrä. Siinä on tikki ja tässä on tämä puhelin. Kannattaa testaa. Apua. Mitä vitsiä? Tuokin bugi on voimakas. Niin on, mä en tiedä onko tämä bugi, mutta tämä on aika hyvä glitchi. Vai litsi on. Tuo litsi on älyttömän hyvä tuo puukkahahmollakin. Se on Bibi ja sitten tää Spike. S-P-I-K-E Spike. Oho, kohta on videoaika mennyt. Toivottavasti ei käy niin. Toivottavasti te tulette tällä video. Me kokeillaan uusia liitteitä, mikä tuu tämän päivän kanssa. Eka on Aki. Mikä toi? Hilpe ja Akin kanavan nimi. Niin, liitteen. Katsotaan niiden liittiä. Joo, mä käyn nimittäin täällä välillä aika useinkin. Ja mitä? Ja kuvakaan kohta muutakin kuin Bravee. Mä toivoisin siitä, että tämä paikki menit lukkoon. Mä en toivo sitä. Apua, no niin, tuhotkaa se, 9%. No. Tuhotkaa se videolla, tuhotkaa se. Okei. Tuhotkaa. No niin, tuhotkaa. Ei voi kerätä. Hei. Moro. Moikka. Me voitan tää